Huomenta, ukki. Tänään on hieno päivä. Tänään on hieno päivä. Mennään pelaamaan rallia. Pelaa rallia, siis ajaa rallia. Mä pääsen istuun ralliautojen kyytiin ja ehkä vähän kokeilee Starlettiin, jos mä uskallan, mutta tuskin uskallan. Jep, vähän makeet. Me käydään hakemaan uimashortsit, siellä on paljon ja savusauna sun muuta. Niin sitten kamera ja alusta, että voidaan kuvaa kaikki hienoja videoita ilman, että meidän sormi tulee tänne tälleen. Siinä se on se uljas PSN-auto ja siellä on muutama muukin, mutta ne ei ole niin hienoja. Sitten mennään kahvioon nauttii kaffet. Kato! Tuommoinen pätkä se vissiin on sitten. Hyrryn tarkoitus, kun mä ensin kyytiin, kun tie on vielä hyvässä kunnossa ja ajetaan vähän hiljaa. Joo. Marja, Limusa ja... Se on mopoauto. Moped car. Mä voin näyttää teille, ketkä nyt ei nähnyt vielä, niin tämmönen pieni pata sitten vielä tuolla. Tässä on 185 heppaa vaparikone ja 90 newtonia, mitä se kertoo. Eli tässä on homman nimenä nyt ukki sellainen, että meitä kaikkia kyyditellään yksitellen vissiin. Tässä näin ja Mitsulla ja Starletilla. Ja Mitsu on tehokkaampi, se on semmonen 6500 heppanen. Ja en mä tiedä, jotain sellaista. Mä en tiedä näistä hommista mitään, mä vaan tuun ajelemaan ja kun kyyditse, olet kyydissä. Siinä irtetään kypärä kiinni ja lähdetään pelkäämään saakka. Mm-hmm.
aina juostaa mutkasta toiselle mutkalle. Nää tulee niin nopeet tahtiin, että aina pitää ehtiä. Sattuu vatsaan. Vittu mä jäin. No toikin tosi makea. Harmittaa, kun ei tuotettu nyt oikein kuvia, kun haluu taltioida kaiken videolle, mutta en mä tiedä. En mä kyllä olisi varmaan osannut ottaakaan mitään semmosia övereitä. Kyllä niin makeeta, huhhuh. Pelkästään siitä, että mä oon täällä vaan hihuloimassa täällä tien vieressä kuvaamassa, niin tulee semmoset, tiedätkö, jytinät ja tärinät vaan keho. Kohta pääsee onneksi istua sisässä. Mä varmaan irtaannun kehosta. Äijät vetää aika nopeet tahtiin. Jää kun olisi kiire jonnekin. Kaunis paikka. Ihan lampi. Ah, sieltä tulee. Sieltä tullaa taas. Hui! Hienoa tää. Oota vaan, kun päästään kohta kyytiin. So I guess it's my turn to die inside.
huomaa, että alkaa faijallakin ikä painaa, ei se enää aja samalla kuin silloin. Että aika löysää kyytiä oli. Seuraavaksi mennään tuon Mitsun kyytiin, niin katsotaan, onko nuoremmassa sukupolvessa vähän enemmän sitä uskallusta ajaa. Kyllä tuon Starletin ajaminen on aika hurjaa puuhaa. Jalat on ihan spagettia. Ihan spagettia. Pastaa. Se oli se päivä siinä. Aivan mahtava ukki. Sä pääsit myös ajamaan Starletia kovan niskuroinnin jälkeen.